Metso Outotec oli yksi tämän aamun tulosjulkistajista ja tulos oli vähän tälle nuivasti sanottuna ihan ok tähän nykymarkkinaan, eli lievästi mentiin ennusteiden yli, mutta tämä markkina on ollut tällä tuloskaudella kyllä sekä Suomessa että maailmalla aika kriittinen noiden raporttien osalta ja odotukset on ollut korkealla, niin nyt on vähän markkinat tuossa tasapainoilla, että riittikö toi. Mutta siis tilaukset meni pikkasen yli ja siellä oli syynä kivenmurskaussegmentti, eli sesonkiluonteisestihan tämä ensimmäinen neljännes on tärkeä sillä saralla kivenmurskausbisneksessä siis, ja se osoittautui nyt todella vahvaksi. Samaten kannattavuudessa mentiin pikkasen yli odotusten ja niin ikään tämä kivenmurskaussegmentti oli siellä taustalla. Sitten samaten on hyvä huomioida tuossa kannattavuudessa myös se vielä yleisestikin, eli kaivokset ovat pyörineet nyt tässä alkuvuodesta niin kovilla käyttöasteella kuin vaan mahdollista sen takia, kun metallien hinnat on ollut niin korkealla, niin tämä on rajoittanut huoltourakoiden tekemistä ja huollon osuus ei kasvanut liikevaihdosta, itse asiassa pikkasen Metso Outotecilla laski, mutta sitten se huollon sisäinen niin sanottu miksi, liikevaihdon jakauma siellä sisällä, niin me arvioidaan, että siellä on paino ollut enemmän tällaisissa korkeakatteisissa vara- ja kulutusosissa, joita on sitten mennyt normaaliolosuhteita isompi osuus tuosta myynnistä, kun nämä kaivokset on haluttu pitää koko ajan käynnissä. Mutta lievän positiivinen tulos, vaikkakaan markkinat nyt eivät ihan sitä tässä määrin osta.